ilolla ihmettelen nyt erityisesti tuota ihanaa aurinkoa, joka vihdoin paistaa tuolta pilvenraosta. Ulkona paukkuu Oulussa pakkanen, lähemmäs 20, mutta tuo keli on kyllä aivan mahtava. Tuo aurinko lämmittää heti. Kevättä kohti mennään. Tervehdys vaan just sulle. Mä oon Sarjana Turula ja tämän alkavan ilolla ihmetellen Sarjana -vlogin tekijä. Tämä vlogi on syntynyt ajatuksesta kertoa positiivisen psykologian koulutuksesta, sen sisällöistä ja siitä, että mitä ajatuksia ne minussa opiskelijana herättää. Eli mä oon aloittamassa ensi viikolla alkavaa positiivisen psykologian verkkokurssia, joka kestää sen puolisen vuotta. Ja ajatuksena on se, että mä tuun tämän puolen vuoden aikana säännöllisesti julkaisemaan sitä sisällöistä kumpuavia ajatuksia tämän blogin kautta. Mutta kuka mä oon ja mitä mä teen? Tämä on aina hyvä kysymys, että miten itsensä määritellään ja mitä mä haluan kertoa teille, että minkälainen mielikuva teille minusta syntyy. Mä en nyt aloitakaan sitä sillä, että mitä mä oon, mihin mä oon kouluttautunut tai mikä maisteri mä oon tai mitä töitä mä oon tehnyt, mitä aiemmin ja mitä nyt. Vaan mä aloitan siitä, että mikä mun unelmani on. Ja mun unelmani on elää hyvää ja onnellista elämää. Se on aika tyypillinen unelma varmasti, mutta jos miettii mitä kaikkea se pitää sisällä, niin se on ihan valtavasti asioita. Ja se on se, mitä mä lähden tältä positiivisen psykologian koulutukselta myöskin metsästämään. Eli sitä kukoistusta ja mä haluan herätä ja huomata ne asiat mun ympärillä, mitkä tekee mun elämistä elämisen arvoisen, merkityksellisen. Mutta mitä muuta mä oon? Mä oon äiti. Ja se, miksi mä oon täällä rappukäytävässä tänään kello 12, on se, että mun reilu vuoden ikäinen poika nukkuu tällä hetkellä päiväunia. Ja äitillä on vähän omaa aikaa babycallerin kanssa. Eli nämä hetket on niitä, milloin mä pääsen tekemään omia juttuja hetkeksi hengähtää ja miettii, miten mä haluan kehittää itseäni tai tehdä jotain asioita, mistä mä nautin. Sitten mä olen vaimo ihanalle miehelle. Sitten mä olen ystävä useille. Voisin sanoa, että mulla ei ole paljon kavereita, vaan mulla on vähän tai riittävästi ystäviä. Semmoisia ystäviä, jotka on ollut mun elämässä aina, eli tosi pitkäkestoisia ystävyyssuhteita. Mut mennään sitten siihen, että mitä mä oon, millä lihaksilla mä tätä hommaa teen, niin mä oon viestinnän ja vuorovaikutuksen asiantuntija. Ja mulla on virka Oulun kaupunkilehdessä. Teen siellä toimittajan työtä. Kirjoitan lähinnä tämmöisiä ihmistarinoita, se on ehkä se mun spesiaali juttu siellä, eli tavallisten ihmisten tarinoita, selviytymistarinoita, hyvin mielenkiintoisia keissejä. Mä oon muun muassa haastatellut semmoista henkilöä, joka oli kuuro ja sokea. Eli meillä oli tulkki tässä apuna ja mä pyrin kirjoittamaan hänen sanojaan, mitkä hän siis viittomakielellä näytti tulkille, joka tulkkasi ne minulle. Se kohtaaminen oli yksi varmasti ikimuistoisemmista, mitä mulla on niin kuin kenenkään ihmisen kanssa koskaan ollut. Mutta siis näitä on lukuisia, se työ on antanut mulle tosi paljon. Ja sitten lisäksi mulla on tämmöinen koulutus- ja valmennuspalvelut Profiilis-yritys, millä mä teen siis tämmöisiä viestinnän ja vuorovaikutuksen puheviestinnän koulutuksia, lähinnä työyhteisöviestintää parantavia koulutuksia. Ja voisi ajatella, että se on niin kuin mun sivutyö ja onkin, mutta mä teen niitä enemmissä määrin. Ja se on se, mistä mä saan semmoista paloa, eli tsempata muita ihmisiä viestimään ja tekemään niin kuin vuorovaikuttamaan avoimemmin ja rohkeammin. Ja esiintymiskoulutus esimerkiksi on mun yksi päätuotteeni. Ja oikeastaan siitä varmaan se kumpuaa tämä videovlogiajatuskin, että mä tein sen vapaapaikkahakemuksen videomuodossa. Ja siitä sitten Soilan tiimi sai jotain hilpeyttä ja he ottivat minun yhteyttä, että olisiko mulla mahdollista alkaa vetämään tämmöistä vlogia näistä sisällöistä sitten niin kuin
tavallaan siinä opintojen matkassa. Ja mä odotan kyllä innolla sitä opiskelua just siltä näkökulmasta, että mitä se mulle antaa. Ja se onkin musta kaikista mielekkäintä tietää, että mitä ihmiset on siitä koulutukset saaneet. Mä näin Netan ja Pauliinan, jotka vetää tätä kurssia, ovat niin kuin alan asiantuntijoita, niin kävin heitä jututtaa siitä, että mitä he on tästä saaneet, niin katsotaanpa se pätkä tähän väliin. Netta ja Pauliina Zschoilta on vetänyt jo viime vuodesta alkaen tämmöistä Suomen laajinta positiivisen psykologian koulutusta. Ja nyt mulla on etuoikeus päästä heidän kanssa juttelemaan siitä, että mitä tämä tuleva koulutus pitää sisällään. Eli he on ne tyypit, jotka mua tulee tässä seuraavan puoli vuotta koutsaamaan. Positiivisessa psykologiassa puhutaan paljon kukoistuksesta ja sen metsästyksestä, ikään kuin, että millainen ihminen voi kukoistaa. Ja tutkimusten mukaan noin 17% ainoastaan ihmisistä kukoistaa. Niin kerropas Pauliina vähän, että millainen ihminen sitten on sellainen ihminen, joka kukoistaa? Hyvä kysymys. Ja me tykätään käyttää paljon tämmöistä kukoistuksen kehystä. Eli siihen kuuluu tällaiset 6 eri osa-aluetta, jotka tutkimusten mukaan vaikuttaa ehkä eniten siihen meidän hyvinvointiin ja auttaa meitä kukoistamaan. Esimerkiksi se, että me pystytään hallitsemaan meidän tunteita, koetaan positiivisia tunteita, meillä on hyvät ihmissuhteet, me voidaan uppoutua ja päästä flow-tilaan, me koetaan merkitystä elämässä, saadaan aikaiseksi meille tärkeitä asioita ja koetaan itsemme elinvoimaiseksi ja voidaan sille kokonaisvaltaisesti hyvin. Paljon tärkeitä osa-alueita ja varmasti jokainen semmoinen uppoutumisen arvoinen voi kuvitella, että tavallaan se on monen tekijän summa. Kyllä. Mutta sitten jotenkin mä haluaisin niinku teiltä vielä sitä, että kun te olette asiantuntijoita ja soveltavan psykologian, positiivisen psykologian maistereita, niin mitkä tavallaan opit on teille henkilökohtaisesti ollut kaikista antoisimmat tai joku semmoinen, niinku, mikä on jäänyt erityisesti mieleen, mitä te olette omassa elämässänne hyödyntänyt, jos Netta vaikka aloittaa? Joo, tämä on hyvä kysymys, sellainen, jonka saan aika usein kuulla ja tosi haasteellinen, koska kyllä sieltä löytyy niin kuin monia, mutta ehkä se itsemyötätunto, joka liittyy tuohon aikaansaamiseen, niin se on kyllä yksi sellainen, koska sitä on hirveän helposti todella kriittinen itseä kohtaan. Että jos Pauliina vaikka mokaa, kun me esiinnytään jossain, niin mähän vaan tsemppaan tai mä en ehkä edes huomaa, että hän mokaa. Sitten kun mulle käy niin, niin mä voisin haluta tiekkä mennä johonkin peiton alle piiloon tai puhun itselleni tosi rumasti, niin jotenkin se, että sitä oppii, niin sillä on ollut tosi konkreettinen vaikutus. Me ei oltaisi tässä, me ei tehtäisi tätä työtä, jos se ei olisi käytössä. Eli itsemyötätunto ja sitä kautta tuleva semmoinen rohkeus ja heittäytyminen. Kyllä, ja se lempeys itseä kohtaan, että hyväksyy sen, että mäkin olen ihminen ihan niin kuin kaikki muutkin, mä saan tehdä virheitä, mutta se ei silti tarkoita sitä, että mä jotenkin olisin liian kiltti itselleni, että en todellakaan, vaan sitä, että mä sen avulla menen koko eteenpäin. Varmasti semmoinen oppi, mistä meillä kaikille olisi hyötyä. Entä sitten Pauliina, mikä sulle on ollut semmoinen henkilökohtainen tärkeä oppi? No, tämä itsemyötätunto tulee myös aika nopeasti mieleen, mutta sanoisin myös tämä omien vahvuuksien tunnistaminen, muiden ihmisten vahvuuksien tunnistaminen. Se, että me ymmärretään, että mitkä on meille niitä luontaisia vahvuuksia, milloin me ollaan parhaimmillamme, milloin me päästään semmoiseen uppoutumiseen tilaan ja nautitaan siitä omasta tekemisestä. Että pääsisi käyttämään enemmän niitä omia vahvuuksia ja myös bongailemaan niitä muissa ihmisissä, koska silloin me pystytään yhdessä paremmin kukoistamaan ja myös auttaa muita kohti sitä kukoistavaa elämää. Mahtavaa, siis tosi hyviä pointteja. Itse asiassa molemmat otti myöskin esille semmoisen näkökulman, että tämä ei ole vaan itselle. Eli tämä positiivinen psykologia on niinku itsensä löytämistä, itsensä tutkiskelua, mutta myös sitä vuorovaikutussuhteen rakentamista, luottamuksen löytymistä. Ja siis odotan todella innolla, mitä nämä tulee tuomaan nämä opinnot sisällään, ja näistä tullaan jatkamaan siis videoiden muodossa. Tämä on aika naisvaltainen tämä koulutusohjelma, mitä olen ymmärtänyt, ja mitä myöskin kukoistuskekkereillä nähtiin, että siellä oli yksi mies. Mutta aivan loistavaa, että mä sain myös Samin haastateltavaksi. Katsotaanpa sen pätkä seuraavaksi. Olen saanut kaveriksi tänne Samin, joka on Jyväskylän yliopiston IT-alan opettaja. Ja kerropa Sami, että milloin sä oot aloittanut tämän positiivisen psykologian kurssin? No, mä aloitin tuossa muutama kuukausi sitten syyskuussa, eli kun nyt eletään tammikuuta, niin meillä on tuosta kurssin 6 teemasta 5 käyty, että loppu suoralla. Okei. Mitä sä ajattelet, että mikä sai sut lähteä, jos ajattelee sun taustaa IT-ala OP, niin miksi positiivinen psykologia sua kiinnostaa?
No onhan mä toki opiskellut vähän sitä sun tätä tämmönen ikuisuusopiskelija, mutta se mikä mut sai lähteä varsinaisesti tälle kurssille, niin ihan semmonen spesiaalitapaus, että mun esimies suositteli mulle tätä kurssia. Ja oli ihan huippujuttu ja mä sain käyttää työaikaa tämän kurssin tekemiseen. Että se oli semmonen ponnahduslauta ihan alkuun. Mahtavaa. Eli esimies tukee sun opiskelua ja positiivisen psykologian niin kuin lisääntymistä myöskin teidän organisaatiossa. Kyllä. Joo, mahtavaa. No, jos sä katot taaksepäin näitä muutamaa kehystä, mitä te ootte käynyt läpi, niin mikä sulla on tähän mennessä ollut semmoinen paras oppi tai mitä sä oot saanut eniten irti? Mä tiedän, että kokonaisuus tosi moninkin juttu on herättänyt kyllä paljon ajatuksia. Tuntuu, että alun perin mulla oli kaksi semmoista ajatusta tästä kurssista, että ehkä hakea semmoisia työvälineitä omaan työhön nykyiseen tai tulevaan työhön ja sitten taas toinen juttu, mietiskellä tämän puolen vuoden aikana vähän sitä, että mitä mä haluaisin isona omassa elämässä tehdä. Sitten taas ehkä tämän kurssin aikana näistä osa-alueista on tullut enemmän semmoisia henkilökohtaisia juttuja, että mulle yllätyksesti ne on antanut enemmän siihen mun omaan hyvinvointiin tai että mä oon niin kuin päätynyt ajattelemaan sitä paljon enemmän kuin mitä mä ajattelin kurssille lähteessä. Mm. Ja mitä mäkin olen ymmärtänyt, että tämä on todellakin semmoinen itsetutkiskelun paikka ja matka omaan itseensä ja ajatuksiin, niin odotan innolla ja mielenkiinnolla, että mitä tästä seuraa, mutta mitä sä haluaisit sanoa nyt muille, kuitenkin tämä on vielä aika naisvaltainen tämä ala, niin mitä muille miehille tsempattavaksi, että miksi tänne kannattaisi tulla? Reippaasti mukaan vaan, ei mulla sen parempia saata sanoa ja tähän on, että kyllä näiden naisten kanssa pärjää. Naisten kanssa pärjää, todellakin. Miehen suusta se totuus tulee, eivät naiset ihan mahdottomia. Mutta tästä jatketaan ja tämä on mielenkiintoinen matka tähän positiivisen psykologian kurssiin, sen sisältöihin ja siihen, että mitä se mulle itselle antaa. Ja ei ole myöskään itsestäselvyys, mistä mä tätä tuun tekemään, vaikka mun konttori on tällä hetkellä täällä Oulun Raksilassa kerrostalon rappukäytävässä, niin tämä tulee muuttumaan, sillä me ollaan lähdössä Dallasiin viiden kuukauden ajaksi tuossa maaliskuun alussa, joten lähetyksiä tulee myöskin sieltä lämmöstä. Ja jos sulla herää jotain kysymyksiä, joita mä voisin esittää Netalle ja Pauliinalle esimerkiksi, niin lähetä niitä tähän osoitteeseen, niin selvitellään niitä ja mä vastaan niihin näissä blogeissa sitten, niin vastataan monelle ihmiselle yhtä aikaa. Kiitos, että katsoit tämän ja pian nähdään taas. Ensi viikolla alkaa opinnot, niin sitten alkaa sisältöä tulla.